Pohjois-Karjala avoimet 2023 toinen kierros ja takaisi. Tervetuloa kuuntelemaan ja katselemaan. Selostamassa täällä taas kerran Nivalaisen Ville. Ja Konsta Vananen. Ensimmäinen osio tuosta Kontiorannan radasta naputeltiin 9 väylää siellä ja siirrytään sitten 10 väylään. Kymppi on tämmöinen suhteellisen lyhyt, pikkusen muuttanut muotoa nyt sitten aikaisemmista vuosista. Joo, koria on siirretty semmoinen 10-15 metriä oikealle semmoisen kummun päälle. Erittäin inhottava paikka. Kyllä, henkilökohtaisesti en tykkää yhtään. Mä olin alkuperäisenä semmoinen mukava pirkkoväylä ja nyt aiheuttaa vaan harmaita hiuksia. Joo, heitin itsekin kerran tohon kohti ihan hirveä paikka. Se on kaksi puuta niin eessä, että et pysty heittämään korista yli ja pitkäksi ja 15 metriä on seuraava putti. Joo, tässä jonkun verran suojapuusto on matkalla. Loppujen lopuksi aika yksinkertainen heitto. Fore aika korkeena. Kyllä, fore ja hysse korkeena, että se kerkee feidata tuonne oikealle. Näyttäisi kanssa aika hyvälle, mutta pikkusen liian sisässä. Kuitenkin aika hyvä saa olla se loppuliito vielä. Että eihän semmoinen dumppaava kiekko saa olla kuitenkaan tässä. Samulla aika matala ja suora. Joo, tuossa voi olla lähärilläkin vähän haasteita. Se on se verran jyrkkä tuo vastarine sitten tuossa samusta kattoen. Että ei voi runata, ei missään nimessä tästä matkaa on. Varmaan 30 metriä. Joo. Silti pitäisi saada kiekko jollakin tavalla edes kymppiringin sisälle pysyy. Tosi hyvä layup. Jotenkin näyttää videolla paljon helpommalta tämä maasto tässä. Paljon loivamman näköinen tuo rinja. Joo, Tero lähti varmaan hakemaan. Näytti vähän siltä. Siihen pysähtyi taakse. Sä et lähtenyt hakemaan? En lähtenyt. Siellä on takana taas sitä tyhjää. Niin. Jaha. Pääsee kauas, jos ohi tuosta laittaa. Ja sitten Arttu. Arttu no niin. Laittaa hienon putiin. Se on varmasti aika harvinaista herkkua kuitenkin tälle väylälle. Tälle väylälle ei liikaa. No on niitä tullut näköjään ihan reippaasti kuitenkin tähänkin väylälle. Yllättävän paljon jopa. Väylässä 10 on 16 birdiä tehty. Ja keskiarvotasa on 3. 11 samassa muodossa missä aikaisemminkin, eli heitetään aika tyypillisesti kaksi heittoa. Kyllä, kaksi heittoa. Yhdellä heitolla ei mitään mahdollisuuksia korille. Ensimmäisessä pyritään menemään tuonne vastarinteen alle tai ehkä siihen vastarinteeseen. Kyllä, vastarinteeseen kun pääsen siitä yleensä lähäri aukeaa hyvin sitten korille. Mites, ootko tässä nähnyt, että porukka heittäisi kämmentä? Vähemmän. Että kyllä se yleensä mitä näkee, niin on semmoinen vähän flippaava rysty tonne. Yritetään vaan mahdollisimman pitkälle tonne. Et ei haittaa, onko vähän oikealla vai vasemmalla, jos on tuossa väylässä. Niin. No, siellä se tuli sitten se fore. Joo. Hyvä Tero. Just sillä, että vähän kovempi forekäsi kuin on, niin tässä voi päästä ihan hyville paikoille. Tuossa nyt päästiin hakkuun jätteisiin sillä. Nähtävästi. Mutta ihan hyvillä pelipaikoilla, että sieltä varmasti semmoinen joko toinen aika jyrkkä fore tai sitten joku ansa roikotus korille on pelattavissa. Kyllä, jos ei ihan rinteessä ole kiinni, niin saattaa sen korinkin yläpannan nähdä, niin helpottuu sitten se lähärin heittäminenkin siinä sitten. Joo. Samulla oli tuossa semmoinen aika tyypillinen, varmaan se mitä suurin osa riittää, että just niin kuin sanoit, niin pienesti flippaava ja tai semmoinen loivasti oikealle, vasemmalle koko ajan karvakin. Sille Artun kakkosheitto siihen rinteen alle. Sullakin aika vihainen sipaasu, ei mikään helppo paikka ollut. Se verran rankempaa puusta, paksumpaa puuta tuossa edestä. Aika, loppujen lopuksi aika rata valitsi sinulle käpin, mitä piti käyttää. Kyllä näin oli. Vähän flippas tuo ja ei ihan jaksanut feidata, niin meni vähän pitkäksi tuonne toiselle puolelle sitten. No, tässä on melkein tunnettava rataa jonkun verran, että minne tässä pitäisi heittää. Että koria ei näy kyllä mitenkään ja tunnettava suunnilleen, että mitä väyliä pitkin, mutta
Kyllä paikallistuntemus näytti ainakin Samulla olevan. Näytti, hyvän näköinen heitto oli. Todella loistava lähäri siinäkin. Kyllä. Muistan, että ei ollut ihan hirveän helppo paikka tuolta vasemmalta. Vähän lyhkäisenä tuosta sviitistä. Muistan tämän heiton kyllä hyvin. Tuo oli semmoinen hyvin onnistunut scramble. Joo. Tero oli jo aika lähellä, mutta aika isoja kulmia joutuu kuitenkin käyttämään sitten tuossa lähärissä. Nauru tulla suhteellisen suora ja jopa vähän pitkäksi pistää. Jai. Siinä olisi ollut taas yksi heitto otettavissa kaulla, että tässä niin kuin näkyy tuloksissa, niin Artulla on aika vahva johto tässä vaiheessa. Kyllä, Arttu pelasi etuysin todella hyvin, tekemättä sen suurempia virheitä. Niin mites luonnehtisit Kontioranta, että onko tämä niin kuin virheherkkä vai birdieherkkä rata? Kumpiako niin kuin, vältelläänkö tässä virheitä vai pyritäänkö tekemään paljon miinuksia? Sanoisin, että kyllä tässä ehkä birdiä haluaa enemmän, mutta sitten jos se drive-peli on vähänkin sivussa, niin birdit on kyllä se yleensä hyvin tiukassa. Että sitten ei pääse rinkiin ja jää vähän pitempiä semmoisia 20-30 lähäreitä. Ja... Oi oi, nyt kävi Artulle kyllä joo. Ikävä sylky tuosta. No. Näille ei maha mitään, näitä välillä tulee, että vähän huonoja osumia ja kimpoillaan pihalla. Peli tasoittuu. Välän 12, aika tiukka vasen autti tuossa noin. Pelataan rystyä kämmentä. Nykyisin alkaa tuo vasemmanpuoleinen metsä olla jo aika korkeata, että sieltä yli enää ehkä niin paljon heitetään mitä joo, ei. Aikaisempina muissa. Tällainen Tero näyttää tässä tämmöisen malliheitä, jos fore löytyy, niin tuommoinen. Parin metrin korkunen fore, mikä sitten lopussa feidaa tuonne korille. Joo. Näytti tosi hyvälle. Olisiko ihan hitusen jäänyt ehkä vajaakseen? Osuuko viimeisiin puihin siellä oikein? Voi olla. Kamera hakee, ei löydä. Toivottavasti pelaaja löytää kiekon sieltä sitten seuraavaksi. Konsta heittää kanssa kämmenellä ja aika hyvä, pikkusen vielä sisälle. Tässä on varmasti just se, että niin kun aika rohkeasti pitäisi uskaltaa vuolla tuota vasenta reunaa, mutta kun ei sinne oikeastaan haluaisi mennä. Joo, ehkä suurin virhe mitä tässä teet, niin että heität sen foreen tuonne auttiin. Joo. Sitä vältellen yritän pelata tätä. Että. Joo. Artulla tosi hyvän näköinen, jopa tuommoinen ihan pikku ansa tuossa alussa, että luotti kiekkoon sitten ja varmaan lähimmäs pelasikin tässä sitten avauksen. Sulta sieltä hyvä peruslähäri. Samulla näkyy skori, mutta matkaa on se 2-5. Varmaan ehkä vähän, sanoisin, että on ehkä yliikin. Näytti vaan niin kevyeltä tuo putti tuossa. Voi olla vähän yliikin. Arto on minun mielestäni siinä ringin reunalla suurin piirtein. Tästä on about 10 metriä nyt. Joo. Tässä on pahoja näitä jotenkin monttuja, mitä on sotapojat joskus kaivellut ja taittaa Artulla olla toinen jalka montussa silleen sen suhteen. Vähän huono stanssi ehkä saa. Tero laskeutuu samaan monttuun näköjään. Ojat pelaa samaan pelikirjan mukaan, että on monttu ja buttikorri. Joo. Aika tyypillinen monttu itse asiassa, joka kerää paljon kiekkoja. Yllättävän paljon kerää kyllä tuo monttu kiekkoja. Pitäisikö tehdä pienet rolliesteet joka puolelle? Niin tässä sitten käy täyttämässä vaan se monttu. No se on toinen vaihtoehto. Ilme kertoo kyllä ehkä heitosta, että pelaajasta paljon. Hauska myös. Vaareja pois sieltä ja 2,9 keskiarvolla tätä väylää pelattu, eli siihen suunnilleen keskiarvoon. Ei tehdä tilastomuutoksia. Ei, tuo oli aika tyypillinen, että kaikille jäi vähän vajaaksi, että lähärikorille ja sitten paarikortti.
No, mites väylä 13? Miten sä analysoisit tätä? Tää on hyvin samalla niin kuin edellinen väylä. Aika lailla käytännössä samaa heittoa, että suora fora ja pikku feidille lopussa. Niin on hyvä. Oot tuolla ringissä. Tero heitti ihan samalla se heitän kuin äskeisellä väylällä. Siellähän se on, jossain 6 metrissä. Tässä ehkä vähän riskittömämpi pelata sitten myös rystyheittoja verrattuna edelliseen. Ehkä enemmän nähdään sitä, tyypillisesti pelaajat on aika paljon rystypainotteisia, niin sitten yllättävän paljon rystyjä, vaikka aika selkeä foreväylä. Kyllä, itselle tulee tuo keskimmäinen mänty vaan rystylle aina etten. Foreja pelaa sen takia tähän. Kyllä. Samulta hieno midari rysty siihen rinkkiin. Sulla ehkä pikkusen käsi kyykkisikö pikkusen tuo heittoasento tuossa ja paino sen takia tuonne vasemmalle. Näytti ainakin, että kävi aika matalalla painopistetussa. Ja Artulla forea pelataan ja näyttäisi kanssa aika hyvältä. No vaikka rollit, niin olisiko 8? Joo, Samu vieressä, molemmat ringissä. Hui hui, miten oli jännän näköinen heitto. Vähän semmoinen vajaa, mutta vähän ehkä kävi tuuri tuossa. Joo, ei se ihan tainnut väylän pitkin mennä, että vähän pujotteli noita puita. Että onneksi ei osunut mihinkään, että me päästiin puttaa paaria ringistä. Kyllä. Samulta hieno putti sieltä. Hyvin samumainen suoritus. Suoritus hyvällä keskittymisellä. Niin kuin puhuttiin tuossa etuisiin aikana, niin Samulla on varmaan puttia läpi kausia. Kyllä. Artulla pari väylää aikaisemmin, pari epäonnista tai heikkoa puttia. Toivotaan, että nyt pääsee sitten tämmöisellä ihan tekopaikalla. Kyllä vaan, aivan keskellä. Sitten Teron birdie-putti. 5 metriä ja keskellä koria. Heti poikaa naurattaa vähän siellä, kun birdin sai. Joo. Ja toisin ja takaisin. Sulle paari tähän. Kyllä. Ensimmäisen vähän puskan taakse jääneen drivin jälkeen. Sitten mennään väylään 14, joka on konttiurannassa vaikein keskiarvollisesti pelattu väylä. Väylä keskiarvon tarkistan tästä, niin 5.2, eli suhteellisen lähellä paaria kuitenkin. Mutta ehkä pahinta, mitä voit tehdä tässä väylässä, on tuo. Oikea puoli on pahempi. Tuolla on se vanha linja, että sitä pitkin voi vielä mahdollisesti pystyä pelaamaan, jos vasemmalle joutuu. Joo. Oikealla puolella ei ole sitten kyllä armopaloja jaossa. Joo. Jos pääsee tuosta vasemmalta vaan läpi. Niin, kyllä. Samu pelaa taas hienosti midarilla keskelle väylää. Tämä on varmaan midarilla suuri osa tämä avaa. Vai miten paljon drivereita tässä käytetään? En kyllä itse muista mitä heitän tähän, mutta luulisin, että heitän väylädriveria sille, että kovasti tuohon rinteeseen ja siitä muutama metri pomppuilla ylöspäin. Eli käytännössä joku vähän vakaampi, jollekka ei anneta sitten ilmassa aikaa tehdä liikkeitä, vaan kyllä. Se pakotetaan menemään suoraan ja tonttiin. Kyllä, suoraan ja tonttiin ja pikkuhypyt mäkkeen ylöspäin. Tero on siinä vanhalla linjan reunassa ja se on ylämäkeen vähän joutuu ehkä ottamaan vauhtia, niin aika vaikea saada tuohon kunnon tehoa sitten. Tuonne mäen päälle on kuitenkin matkaa ihan jonkun verran. On, kyllä sinne heittässä on. Samu on tämmöisessä aika tyypillisessä jatkopaikassa. Jatkopaikassa kori on tuolla kaukana mutkan takana vasemmalla. Vähän semmoinen hankala stanssi, mutta tosi hyvän näköinen. Kyllä. Keskellä väylä. Eikä mitään ylimääräistä. Ei. Tuossa ei kannata oikeastaan ahnehtia noita metrejä tuosta heittäessä. Että jos haluaisi vähän taittaa vasemmalle, niin kuin tässä yritettiin. Niin. Siellä yritettiin oikeastaan kulmaa ja jäätiin vähän lyhyeksi. Joo.
Eli se on se pahin virhe oikeastaan, kyllä, kun se ei tullut. Joo. Arttu pääsi jo mäen päälle vähän oikeeseen reunaan. Se on tukkosessa paikassa. Tuo inhottava paikka. Pelaa kyllä ihan älyttömän hienon heiton. Aivan uskomaton suoritus. Ei tuolta, tuosta pitäisi saada käytösrike. Se oli liian hyvä heitto. Oli kyllä aivan uskomattoman hyvä heitto Terolta tuolta. Samu pelaa oppikirjaa. Pikkusen lyhyenä. Lyhyenä, mutta kestää niin kuin... Tolleen tätä väylää pitäisi pelata silleen niin kuin varmalla pelillä. Kyllä. Tästä itseltä jäi kuvaamatta hätiköiten yksi heitto, että puttasin tuolta montun pohjalta vaan tuohon väylään ja tuo oli sitä myöten jo neljäs heitto. Okei. Okay. Ei se huono heitto. Ei ollut sinne rinkki. Arttu on taas pikkusen tullut ulos väylästä, mutta hyviä käppejä ja paljon tässä loppuosassa väylää, että ei sen suhteen ongelmia. Jännän näköinen putti, semmoinen niin pikkusen nose-up, lay-up kautta putti tyyppinen. Tommoinen. Tykkään itse. Kyllä. Tero käyttää tuommoisissa pitkissä puteissa paljon tuommoista. Vähän nose-upina. Liitää pitkälle ja sitten jos ei mene koriin, niin ei mene hirveän kauas. Samulta uskomattoman hyvä putti taas. Keskellä koriin. Kyllä. Ja siellä tervehittiin kaverille. Joo. Äitille terveiset samalla. Kyllä. Nyt on virallinen onnittelu. Peronkin mielestä oli hyvä putti. Aika räväkästi pistää kyllä nyt Arttu sinne putin sisällä. Aika rohkea putti jopa. Sulle pari ja Perolle pari. Tähän pelattiin sitten kuitenkin alle paarin tämä, vaikka niinku vaikeammaksi väitin tätä väylää. Teillä meni aika hyvästi. Kunhan vaan alussa kestät väylässä, niin kyllä siitä se paari on aika helpostikin pelattavissa. Että. No sitten väylä 15. Tässä ehkä suurimmat muutokset perinteisille layoutteihin verrattuna. Eli on jatkettu tuolta, onkohan 15 väylä sitten normaali, eiku 17 väylä. Normaali numero, mutta taitaa olla. Ja tehty sitten pitkä par viitonen tästä hyvin suora. Kyllä, suoraan saa heittää. Pysy väylässä. Kyllä. Jos et ole väylässä, niin elää oikealla. Joo, vasen puoli on kyllä paljon armeliaampi tuolla noin. Tässä varmaan toivoisi semmoisen, sanotaan, 80-90 metrisen suoran avauksen ensimmäisellä heitolla ja sitten ehkä peli vähän auki. Tuo puska pikkusen tuossa alussa härnää. Joo. Sinne vanhan tai sille kiinteen tiille kun pääsee, mikä näkyy tuossa kuvassa oikealla, niin siinä on aika hyvä paikka olla avauksen jälkeen. Et siitä on semmoinen rutiiniheitto jäljellä. Joo. Se nyt tietää miten se pelataan siitä. Kyllä. Tuossa näyttää tosi hyvälle. Päästään vähän vielä tuonne vasemmalle. Erittäin hyvä jatko. Kyllä. Suoraan midaria itse heitin tähän. Montako kertaa? No avauksen maltoin heittää midarilla, mutta sitten voi olla, että menee jo drivella räimimiseksi tuonne. Joo. Kyllä siinä ehkä rupeaa sen jälkeen niin kuin varmaan ykkösheitto just enemmän tuonne kontrolli. Kyllä. Halutaan sen väylässä. Sijoitat väylälle ja sitten se aukeaa tuon vasenkin puoli tuosta sen puskan jälkeen enemmän. Niin mahtuu heittämään sitä linjaa. Joo. Tuossakin näytti, että teräväreunasta kiekko on, että väylä driveria suoralentosta. Ja... Siinä oli virkkopaikoilla tuossa. Kyllä. Jos en ihan väärin muista, niin tuo Grace tai Rive jopa. Joo. Tämä distance driveria Samukin heittää. Sulla näyttäisi kanssa olevan driveri kädessä. Ja... Joo. Suoraan matalaa. Ei anneta tuulelle mahdollisuutta. Onpa hieno heitto. Jos en ihan väärin muista, niin saltti. Joo. Oli kiekkona tuossa. Ja. Tero on vähän oikeassa reunassa. Vielä mahtuu. Käyttää hyvin sieltä kyllä tilaa, mutta edelleen pikkusen
Tuohon ei haluaisi ihan tuohon oikeaan laittaa. Et siitä on kuitenkin se viimeinen lähäri, niin ehkä kinkkisempi heittää kuin tuolla vasemmasta laajasta. Kyllä. Keskellä väylää, kun kestät, niin ei tarvi miettiä, että mitä sitä heittää. Tilaa on silloin paljon paremmin. Varttu kansa vähän täällä oikeassa lajassa ja joutuu pujottelemaan pikkusen. Itse asiassa aika syvässä on vielä. Ja toiselle puolelle sinne pusikko. Joo. No, Terolla on itse asiassa aika hyvä tämä paikka tässä näin, mutta en tiedä mitä tekee. Tosi matalana heittää. Heittää tuon. Näyttää puista, että vähän tuulee nyt tuolta oikealla vasemmalle tuolla avoimemmalla. Joo. Varmaan pikkusen pääsi sitten tuuli kiekon alle siinä, vaikka matalana heittikin, mutta ei siinä, se oli heitto. Sitten Artulla vähän nämä seikkailut jatkuu tämän päivän osalta vasemmassa laissa nyt vuoroltaan. Hyvin pääsi, onpa kyllä todella hieno heitto. Ei ihme, että kaveri johtaa kilpailua. Ei. Tuollaisilla heitoilla niin huikea pelastautuminen. Meinasin jo sanoa, että erikoisen ansa heitit tuohon suoraan heittoon, mutta aivan täydellinen. Joo, vähän tässä irvistelee ja katselee, että mitä sitä on tullut tässä tehtyä, mutta lopputulos oli hyvä. Kyllä. Tero joutuu vähän polvelta pihlajan vierestä välistä alta. Se on aika vaikea paikka, kuitenkin sen verran pitkä putti vielä noin tuommoiselle asennolle. Hartulta taas tosi kova putti. Ja paarin otti seikkailut jälkeen tällekin väylälle, joka on tosi hyvä. Kyllä. Ettei tainnut väylää pitkin pelata juuri ollenkaan. Paarin sain, niin siihen saa olla jo tyytyväinen. Olla vähän oikealle ja sitten pikkusen tuuli käy vielä tuossa. Ei pysy. Ei. Ei ollut sullakaan vissiin ihan suunniteltu. Joo, taisi olla vähän oikeassa reunassa, että just ja just jäi, mutta kyllä se nyt hipaas ketjuja, että joo, sen verran hipaas, että tipahti koriin puolelle. Joo. Tässä on tietysti jo aika pitkä kierros takana 15 väylää pelattu ja kävelty jonkun verran lenkkiä, toinen kisapäivä. Kyllä. Vielä olisi punnerettava muutama väylä. Väylä 16 sitten ihan perusleiskalle palataan tässä näin. Niin aika tyypillinen rystyväylä. Pari mahdollista linjaa siellä, yksi ehkä hyvä ja yksi ehkä vähän huonompi. Joo, tuommoista suoraa feidiä putterilla, midarilla on tähän ehkä se yleisin peli tuolta. Kierrän ainakin itse nuo kaikki puut tuolta tai nuo keskipuut oikealta. Eli tuolta nuo viimeinen, mikä keskellä näkyy tuo koivu. Kyllä, sen oikealta puolelta ja sitten pikku feidi korille. Sopiva örlis. Samu lähtikin vetämään ihan kävelyuraa pitkin, joka on aika tiukka sitten jo pelata. Se voi olla ehkä enemmän niin kuin forepeli. Vähän. Joo, mutta hyvin sekin rinkkiin päätyi. Arttu pelaa just sitä tyypillisintä ja helpointa reikkiä. Ja Tero näyttää sen forepeliin. Vähän ehkä turhan vakaa kiekko. Joo. Yhdistettynä tuo aika korkea heitto noin ylivakalla kiekolla. Naksun matalan pitää naksun alivakalla. Kyllä. Mutta siellä vielä paikat kuitenkin putota. Ja hyvin onkin. Kyllä. Hyvä putti. Täällä 16 on semmoinen, tästä haluaisin sen birdin. Tää on kyllä sen tyyppinen väylä ja
väylän keskiarvo 2,7 kertoo sen, että kyllä sen kisossa niin oikeastaan tarvii saada siellä kärkipeleissä. Kyllä, tämä on ehdottomasti radan yksi helpoimmista väylistä. Jos jää se pöydi saamatta, niin kyllä se aina vähän harmittaa. Joo, kolmanneksi helpoimman, helpoiten tätä on pelattu. Starframe saatiin tähän. Kyllä. Hyvä suoritus kaikille. Ei muuta oletettukaan. Kärkikortti pelasi silleen, kun kärkikortin kuuluu. Joo, kerrankin. Kerrankin. Ei yllättäviä sulamisia. Sitten päällä 17, 160 metriä. Muinaisvuosista jonkun verran muuttunut, vähän mörskyt muokannut tätä ja vähän pidennetty väylää. Mutta hyvin luonteeltaan samanlainen, mitä tässä on aina pelattu. Pikkusen vaan pidempään. Kyllä. Tyypillisiä avaus on ehkä rystyhysse oikeaan käppiin ja silleen, että se yrittää liittää mahdollisimman pitkälle sinne vasemmalle. Joo, jonkun verran näkee sitten kuitenkin tuosta keskipuun vasemmalta puolelta pelaamista. Joo, sillä pääsee jonkun verran pitemmälle, mutta sitten toki kun vasemmalla puolella autti, niin riskit kasvaa. Joo. Nyt lähtee aika livakkasti liikkeelle. Toi menee sen verran pitkälle, että se kerkee jaksaa mennä sieltä sen autinurkan ohi. Vähän lyhyemmälle heittävät, jos heittää noin korkeita, niin aika herkästi tippuu sitten tuohon autin puolelle sitten tuon korkeen. Joo, Tero parin puukopsun kautta, niin yllättävän hyvää lopputulos. Joo, tuo on vähän niin kuin meikäläisen maksimit heitti Tero kahden puun kautta. Kyllä. Vähän lipsuu. Mutta ei paina meistä. Ei. Vähän semmoista epätyypillistä Teroa, mutta näyttää silti hauskaa ole. Kyllä. Sehän pääasia näistä. Myös kisoissa pitää olla hauskaa. Ei se tulos tule sieltä mököttämällä ainakaan. Kyllä. Samulta hieno lähäri. Todella, todella nätti. Perustekninen heitto. Sulla joutuu pikkusen jo. No, ei sinä tarvinnut kuin suora heittää. Joo. Näytti ensin, että tarviiko lähteä jollakin ylivakaammalla vähän ansalla pelaamaan. Muistan tuon heiton hyvin. Kädinä oli Jääskeläisen Aleksi, niin sanoi, että joo, tuonne vaan heität foreella semmoisen hyssen. Ja sanoi, että ei kun nyt tuntuu toi putteriryysty niin kivalle, että heitäpä suoran putteriryystyn paikalta, mikä ei ole meikäläisen leipäheittoja. Se onnistui taas hyvin. Kyllä tässä on nyt ensimmäisellä kierroksella ja toisella kierroksella puhuttu näistä putteriheitoista. Ehkä kannattaisi. Kyllä. Hyvän näköistä tekemistä. Tämäkin väylä on niin kuin pidemmälle heittäville, niin tyypillisesti aika helppo väylä. Ja kahdeksanneksi helpoitin pelattu. Eli sinne keskitasoon sijoittuu keskiarvolla 3,9. Kyllä jos heitto mittaa on se no, yli 120 metriä, niin väylä helpottuu huomattavasti, että se lähääri lyhentyy sitten jonkun verran ja mitä pitemmälle pääsee, niin puut vähenee. Joo, meillä tässä masteriosastossa niin joudutaan heittämään kaksi kertaa oikeasti tähän näin. Ei päästä yleensä ihan sinne ihan prima paikoille, mutta kyllä tämäkin aika semmoinen baariväylä monelle. Tai tuota, ihan pödin haku väylä. Pari pödiä, pari baaria ja viimeistä viiä. Mitäs tässä? Miten oot nähnyt tässä tätä pelata? No, ite pelaan tän sille, että silmät kiinni ja sinne päin. Okei. Okay. Toivotaan, että osuu tuohon alkutuupiin ja katsellaan sitten mitä käy. Että. Joo. No ei osuttu siihenkään, mutta... No se ei ihan siihen osu. Eli lähdet sä tuota ihan keskilinjaa pelaamaan? En normaalisti tuosta keskimännyn vasemmalta puolelta ja koivu oikealta puolelta yritän. Joo. Forella. Eli tästä just tästä, mistä Samu yrittää. Että...
Se on ehkä lopussa vähän tuurissaan toi Fore, että osuuko johonkin, mutta oma rysty on sen verran tommonen antsa, niin ei ole oma vahvuus, niin pelaan vahvuuksilla, niin heitän sitä Foreja tähän. Joo. Arttu heittää kyllä tosi mallikkaa avauksen Forella. Aika monta Foren avausta. Tää on suunniteltu rystille. Just kun sitä sanoo, että paremmin jos sun tuohon käppiin ehkä itse Foreilla kuin rystylle, ja sit se Fore antsa, ei Fore antsa, kun rysty antsa, ei oo se leipä heittänyt. Joo, kyllä. Ja Tero on niitä hopsun kautta. Hyvän näköisiä Foreja. Taikuri on itsekin ihmeissä. Kyllä. Sillä on jonkun kalsarit tuolla korin päällä, vai oliko tämä CTP-väylä? Muistaakseni oli CTP-väylä. Aika jännä, että Samunkaan ei lähtenyt hakemaan. Vähän reilu kymppi oli tossa. Joo. Viimeinen väylä menossa tietysti. Tuossa vähän häirittiin tuo pussireuna. Ei häiritä Arttu. Laittaa sen verran poveria. Arttu naputtaa sillä kokonaiskierrostulos minus 12. Tai siis kisan tulos tällä hetkellä minus 12. Kaksi kierrosta siis pelattu tässä vaiheessa. Sulla paari tähän lopetuksessa kahden kierroksen jälkeen. Minus 9. Kolme heittoa takamatkalla. Joo, oli kyllä taas tosi varman näköinen putti. Vähän vasemmalle alareunan päälle ja pyörähtää onneksi sisäpuolelle. Tero miinus 7. Pikkusen ehkä semmoista epävarmuutta jossakin kohti jää sitten Samulla. Aika varman näköistä puttamista varsin. Kyllä. Tosi hyvä takaisi tähän näin. Tästä jatketaan sitten Lykylammen radalle finaalikierrokselle. Kyllä. Kiva kun seurasit tätä ja tässä nyt katsotaan vielä tuloslistaa ja palataan sitten sinne kolmannen kierroksen lähetykseen. Kiitti, moi. Kiitos.